Ei oo kyllä kovin hyvät hintamääräsuhteet täällä. Mitähän sitä oikeesti ostais? Vittu, tässä ei oo semmoista. Tosta voi näköjään kattaa. Vaan se repee. Ei paljon ollut pakseja. Good people of Finland, greetings from down under. Have fun with this beer. That's what it's free for. Enjoy responsibly. Tässä on tekstit. Nyt tässä on taas tää taiteen laji. Pitää mahtua tänne. Vittu. No onneksi täällä on ovessa vielä edes muutama paikka. Ja illalla voi laittaa osan pakastimeenkin. Tänään olisi striimiä meinaa. Kannattaa mennä tsiigaamaan. Siitä infotaan sitten lähempänä. Heitetään tonnekin vielä. Sinne ainakin mahtuu. Siellä ei oo kuin roispaloja. Noin, mahtuuhan ne kaikki onneksi sinne. Siinä on rypäleitä, saatana. Ja kanaa. Näin se mänöä. On muuten kirkas silmä vittu. Ei tonne kannata kyllä mennä. Kirkataan vaan saatana.